Moi! Tänään mä ajattelin puhua true crimeista ja miten käyttää sitä kielen opiskelussa. Joku voi kysyä, että miksi kukaan haluaisi katsoa niitä kauheita juttuja, mutta aika usein nämä rikostarinat liittyy myös meidän yhteiskuntaan, miten me esimerkiksi kohdellaan naisia ja joskus, että miten me kohdellaan miehiä. Näihin rikostarinoihin usein liittyy vähän syvempiä teemoja ja yhteiskunnan ongelmia. Niin tässä videossa mä ajattelin puhua vähän true crimeista yleisesti, mutta myös, että miten käyttää sitä kielen opiskelussa. Minkä takia se on mun mielestä usein aika hyvää kielen opiskelumateriaalia. Tässä kohtaa on hyvä myös mainita, että true crimea löytyy nykyään ilmaiseksikin aika paljon, myös täällä YouTubessa. Täällä on myös todella laadukkaita kanavia, joissa videoiden tekijät aika vastuullisesti myös yrittää selvittää, että mikä on totta ja mistä ei ole varmoja. Ja ainakin yksi kanava, mitä mä seuraan usein, niin se ottaa käsittelyyn vain tapauksia, joista ollaan tehty jo tuomio. Mä tiedän, että true crime-tarinat ei sovi kaikille. Jotkut ihmiset on vähän herkempiä ja joillain on vaikeita omia kokemuksia, mutta mun mielestä on hyvä muistaa, että rikoksia on myös aika monenlaisia. Että jos on herkkä vaikka väkivaltarikoksille, niin löytyy myös paljon materiaalia, jotka kertoo esimerkiksi huijauksista. Ne voi olla myös todella mielenkiintoisia ja on hyvä tietää niistä. Mun mielestä voi olla hyvä katsoa tosimaailmaa ja nähdä, miten se toimii. Jos on lapsia, niin voi olla hyvä jutella ainakin joistain true crime-tarinoista. Varsinkin jos lapsi on kasvanut todella rauhallisessa ja turvallisessa ympäristössä. On hyvä tietää ja hyvä muistaa, että vaikka joku näyttäisikin Disney-prinsessalta tai prinssiltä, niin he voivat silti olla todella vaarallisia ihmisiä. Ja vaikka joku pitelisi deittiprofiilissa koiraa tässä halaisi ja silittäisi sitä hellästi, niin sekään ei automaattisesti tarkoita sitä, että hän on hyvä ihminen. Jos me ymmärretään näitä true crime-tarinoita, niin me voidaan usein vähentää riskiä, että me itse joudutaan niiden kohteiksi. Niin mun mielestä on mielenkiintoista nähdä, miten rikokset ei tapahdu yleensä erillään muusta yhteiskunnasta, vaan rikosten taustalla on monesti aika monimutkaisia ongelmia. Mun käsitys on se, että esimerkiksi yhteiskunnan epätasa-arvo lisää rikollisuutta. Jos ihmisillä on sellainen tunne, että he eivät voi edetä elämässä, jos he eivät ole syntyneet oikeaan perheeseen ja oikeaan etniseen ryhmään, niin se lisää vihaa. Mä en sano, että se oikeuttaa väkivallan, mutta meidän pitää ymmärtää, että on tämmöisiä asioita, jotka vaikuttaa rikollisuuteen ja lisää niiden riskiä. Usein rikosten taustalla on tietenkin mielenterveysongelmia. Se on myös asia, johon monet ihmiset voi vaikuttaa ainakin vähän. Ei pelkästään poliitikot. Se, miten me kasvatetaan meidän lapsia, vaikuttaa myös rikollisuuteen. Niin siksi on
mun mielestä tärkeää kuunnella psykologeja, jotka on tutkineet lasten kehitystä. Me voidaan kaikki kuunnella ilmaiseksi esimerkiksi heidän haastatteluja ja kuunnella, mitä he sanovat vaikka siitä, että miten perheväkivalta vaikuttaa lapsen kehitykseen ja mielenterveyteen. Me tiedetään, että joskus true crime-tarinat innostaa joitain rikollisia. Jotkut heistä janoaa kuuluisuutta ja voi jopa yrittää kilpailla muiden kuuluisien rikollisten kanssa uhrien määrällä esimerkiksi. Se on yksi true crimein huono puoli. Toisaalta mä uskon, että true crimein avulla monet voi ymmärtää, kuinka vaikeaa on nykyään tehdä rikoksia jäämättä kiinni niistä. Ainakin jonkin tyyppisiä rikoksia, koska nykyään on niin paljon turvakameroita melkein kaikkialla. Mun käsitys on se, että poliisi voi usein saada selville, että oletko sä käynyt jossain huoneessa, jos se löytää kuituja sun vaatteista siitä huoneesta. Meidän älypuhelimet paljastaa monia asioita meistä. Mutta miksi true crime on mun mielestä hyvää opiskelumateriaalia? Ne on usein suht lyhyitä. True crimea löytyy nykyään aika paljon myös ilmaiseksi, niin kuin mä sanoin, YouTubesta ja podcasteista. Mä luulin ennen, että true crime-tarinoista oppisi lähinnä rikossanastoa, mutta usein rikoksiin kuitenkin liittyy myös aika arkipäiväisiä asioita. Näissä tarinoissa kuvaillaan esimerkiksi uhrin elämää, minkälaista työtä hän teki, missä hän tapasi rikoksen tekijän, minkälainen lapsuus rikollisella oli, jos siitä tiedetään. Usein rikoksiin liittyy joku auto, niin mä olen oppinut true crime-tarinoista auton osiin liittyviä sanoja. On totta, että nämä tarinat voi olla joskus aika kauheita ja ne voi tuntua raskaalta. Siksi voi olla hyvä pohtia, että mitä mukavaa opiskelumateriaalia voisi käyttää vastapainoksi. Ehkä sä voit katsoa esimerkiksi jotain hauskaa komediasarjaa. Se on myös hyvä tietää, että ainakin YouTubessa ei pysty yleensä näyttämään kovin väkivaltaisia juttuja, koska muuten videot käytännössä piilotetaan. Mun mielestä on usein suht ok kuunnella juttuja niistä kauheista asioista, mutta jos mun pitäisi nähdä valokuvia tai videoita niistä, niin se olisi paljon raskaampaa. Mutta niin on monesti hyvä, että opiskelumateriaaliin liittyy myös voimakkaita tunteita. Sillä tavalla ne jää paremmin mieleen. Joskus rikolliset tekee myös todella outoja juttuja. Joskus he tekevät todella typeriä virheitä, niin niistä kuuleminen voi olla myös aika viihdyttävää, kun he yrittävät esimerkiksi lähteä pakoon autolla, jossa on joku kirkas, harvinainen väri. Se on myös hyvä tietää, että näitä true crime
kanavia esimerkiksi YouTubessa on aika monenlaisia. Joissain puhutaan hitaammin ja selkeämmin. Joissain kanavan ylläpitäjät tykkää käyttää harvinaisia sanoja ja monimutkaisia vitsejä. Niin kannattaa tietenkin valita sellainen kanava, jossa on sopiva vaikeustaso. Jos on opiskellut kohdekieltä vasta aika vähän aikaa, niin voi tulla herkästi sellainen tunne, että no, mä en ole vielä tarpeeksi hyvä tässä kielessä. Mä en voi vielä opiskella näiden true crime-tarinoiden avulla. Ja joskus se voi olla totta, mutta mä sanoisin, että suurin osa kielen opiskelijoista odottaa liian kauan ennen kuin he antaa luvan itselleen alkaa katsomaan mielenkiintoista materiaalia. Mä uskon, että se johtuu siitä, että meillä aikuisilla on pakkomielle ymmärtää kaikki heti. Me ollaan totuttu siihen, että me katsotaan tai kuunnellaan jotain meidän omalla äidinkielellä ja me ymmärretään melkein kaikki. Ja sitten kun me kuunnellaan yhtäkkiä jotain vieraalla kielellä, niin sitten tulee vähän turhautunut olo, voi tulla tyhmä olo, vaikka on ihan luonnollista, että jos on opiskellut vasta 50 tai 100 tuntia jotain kieltä, niin on vielä paljon sanoja, mitä ei tiedä. Niin meidän pitää hyväksyä se, että aluksi on aika paljon, mitä me ei ymmärretä, mutta jos me vaan jatketaan niiden katsomista, niin vähitellen meidän sanavarasto kasvaa tosi paljon. Mä olen katsonut tänä vuonna ehkä 80 italiankielistä true crime-videota. Ja kun mä katsoin ekaa videota joskus ehkä 10 kuukautta sitten, niin mä ymmärsin ehkä vain 60% lauseista. Ja nyt mä ymmärrän ehkä 97% lauseista. YouTubessa yleensä on käytössä automaattiset tekstitykset, ja ne on auttanut mua aika paljon. Ne on yleensä aika hyviä, jos sillä kanavalla puhutaan suht selkeästi, varsinkin, niin automaattiset tekstitykset on suht tarkkoja. Mä luulen, että monet ei tiedä, kuinka suosittua true crime on. Niin jos sä katsot edes silloin tällöin jonkun true crime-videon, niin mä uskon, että se antaa myös mielenkiintoisia puheenaiheita monien ihmisten kanssa. Se on myös yksi true crimein hyvä puoli. Mitä mieltä sä olet itse true crimeista? Kiitos kun katsoit tämän videon ja toivottavasti nähdään seuraavassa videossa. Moikka!